Arvoisa herra puhemies! Ensinnäkin haluan kiittää tämän kansalaisaloitteen tekijöitä ja myös niitä lukuisia järjestöjä, kansalaisjärjestöjä ja poliittisia järjestöjä, naisjärjestöjä, jotka tämän aloitteen ovat tänne jättäneet ja siihen paljon allekirjoituksia keränneet. Haluan kuitenkin lähteä liikkeelle ehkäisyneuvonnasta ja ehkäisykasvatuksesta. Kunnat ja kaupungit tarjoavat entistä enemmän maksutonta ehkäisyä. Se on tärkeää ja sitä pitää jatkaa ja sen käyttöä pitää myöskin laajentaa myöskin useampiin pienempiin kuntiin, koska nyt tässä kohtaa moni suuri kaupunki on ollut tässä edelläkävijänä. Meidän pitää myöskin huomioida lasten ja nuorten parissa työskentelevien kanssa, että on annettavissa oikeaa tietoa lapsille ja nuorille, mitä liittyy esimerkiksi seksuaalikasvatukseen. On myöskin hienoa huomata, että raskauden keskeytysten määrät ovat laskeneet ja erityisesti nimenomaan alle 20-vuotiaiden keskuudessa. Suomi taitaa olla näiden Pohjoismaiden alhaisin näissä luvuissa. Mutta kuten asiantuntijalausunnoista käy ilmi, niin tämä nykyinen laki, joka on 50 vuotta vanha, kuormittaa sekä terveydenhuoltoa että myöskin ihmisiä itseään. Moni asiantuntija puoltaa tämän lain muuttamista, niin puolan myös minäkin. Tästä, kun puhutaan aborttioikeudesta, niin mielestäni pitäisi puhua laajemmin myöskin naisten terveydenhuollosta. En tiedä, olenko jäävi käyttämään tätä puheenvuoroa, mutta ajattelin silti nostaa sen esiin, koska ne viestit, mitä itselleni on tullut monilta naisilta, niin viestit ovat samat. Gynekologiset palvelut ovat aliresursoituja. Ja ainoa, milloin ollaan kiinnostuneita naisista ja heidän oikeuksistaan, on yleensä vasta siinä vaiheessa, kun ollaan perheellisiä ja on toimiva neuvolajärjestelmä. Ja tämähän ei ole se tarkoitus, miten me parhaiten autamme erityisesti nuoria naisia. Tämä koskee myöskin mielenterveyden osalta. Eli naiset pääsevät silloin paremmin palveluiden piiriin, kun on lapsia, jolloin kannetaan viranomainen kantaa ennen kaikkea huolta siitä lapsesta. Eli tässä on myöskin korjattavaa monelta osin. Ja myös tämä viestit kertoo siitä, että seksuaaliterveydestä ollaan kiinnostuneita vasta silloin, kun on äiti. Ja eihän se näin voi olla, jos ajatellaan myöskin niitä tavoitteita, koskien sitten, on se sitten kyse jopa abortista, mihin se saattaa johtaa, mutta myöskin siitä, mitä tapahtuu ennen sitä. Eli meidän pitää huolehtia ne resurssit kuntoon, että abortteja ei tarvitsisi tehdä, ja jos niitä sitten tehdään, niin niitä tehdään sen asiantuntijatiedon varassa, jota meillä on käytettävissä. Edustaja Kyllönen.